No niin, se on sitten taistolla tauonnut. Jokerit hävis Cheskalle, mutta näin jokerifanina voin sanoa, että jokerit ei kaatunut taistelutta. Kaikki pisteet taistelusta jokereille, mutta mitä nyt tässä tuli nähtyä playoff-sarjan aikana, niin Cheska oli vaan se niin sanottu 2000-luvun Red Machine. Työtä ja tiukka defense. Että siellä oli Mamin, Nichushkin, Scott ja Platt. Ja sitten maalissa oli Sorokin. Eli kyllä se laatu siellä kaverin puolella oli vaan se niinku laadukkaampi. Mutta jokerit taisteli jo suomalaisten sotureiden lailla. Eli nytten niinku, vaikka jokerit meni kesälomille, niin olen ylpeä, että olen jokerifani, koska jokerit taistelee aina.